Namaskar, näin joogisesti, eli lämmin tervehdys kaikille. Mun nimi on tosiaan Krista ja olen muun muassa joogaopettaja ja hengitysvalmentaja. Ja tervetuloa tosiaan tämän harjoitusvideon pariin, jonka teemana on joulun laskeutuminen oman kehon, mielen ja sydämen kautta. Ja eli semmoinen rentouttava, rauhoittava ja sydäntä hoivaava harjoituskokonaisuus. Tehdään aluksi liikettä keholle, sitten tehdään ihana hengitysharjoitus, joka linjaa meitä enemmän sinne sydänyhteyteen ja lopuksi rentoutus, irtipäästö. Ja tarvitset tähän lähettyville tyynyn tai enemmänkin tyynyjä siihen loppurentoutusta varten ja myös istumista varten. Yksi tyyny on hyvä olla. Ja hyvä. Pidemmittä puheitta lähdetään liikenteeseen. Eli voit käydä sinne selin makuulle, lähdetään sieltä liikenteeseen. Elikkä tuo jalat koukkuun lähelle, kantapait lähelle pakaroita siinä selin. Ja tuo kädet vartalon viereen, sulje sun silmät ja lähdet virittäytymään tähän harjoitukseen oman itses äärelle. Tunne se lattian kannattelu ja oma paino alustaa vasten. Tuo kädet nyt siihen, toinen käsi vatsalle ja toinen käsi siihen sydämen kohdille, keskelle rintakehää tai vähän alemmas. Jos tarvii ottaa pari syvää hengitystä, voit ottaa, mutta jos ei ole tarpeen, voit hengittää ihan rauhallisesti, luonnollisesti, vapaasti. Nenän kautta sisään ja ulos. Tunnustele sun hengityksen liikkeitä. Kuinka hengitys juuri tässä hetkessä virtaa. Tuu yhteyteen omaan kehoon. Ja anna itsellesi lupa keskittyä tähän harjoitukseen. Voit päästä irti menneestä, tulevasta. Hengität sisään läsnäoloa, keveyttä, rauhaa ja hengitä ulos kaikkea turhaa, kaikkea vanhaa. Asioita, mitä et juuri tässä hetkessä tarvitse. Mut muistat myös harjoituksen aikana, että kaikki tunteet on sallittu ja mitä tahansa tuntemuksia tulee, niin kohtaat ne lempeydellä. Hyvä. Ja mut voit päästä myös niistä tunteista irti. Käytät hengitystä ehkä apuna. Hyvä. Tuo kädet sitten vartalon viereen. Ja lähdet työntämään jalkapohjilla ittees vartaloa ylös ja alas niin, että saat semmoisen ihanan hytkyvän liikkeen kehoon. Annetaan tärinä ja liikkeen vähän rentouttaa ja rauhoittaa. Ikään kuin päästät irti kaikista kireyksistä, jännityksistä ja stressistä, kiireestä. Ja annat niiden valua sinne äitimaahan.
Hyvä. Ja voit hiljentää hytkyttelyä. Ja nosta sitten jalat ylös, jalkapohjat kohti taivasta. Ja voit tuoda avuksi kädet, kämmen selät sinne pakaroitten alle vähän tukemaan, ettei tarvi niin vatsalihaksilla avustaa, että ne jalat pysyy vähän helpommin siellä ylhäällä. Annat myös jaloista valua kaiken raskauden pois. Ehkä hengität sieltä jalkapohjista sisään. Ihanaa keveyttä, valoa. Joka puhdistaa jalkoja, lihaksia, verenkiertoa. Helpotetaan samalla vähän sydämen työtä. Lähde pyörittelemään sun nilkkoja. Ravistele jalkoja. Ehkä enemmän tuot kantapäitä sinne pakaroille, isompaa liikettä, heiluttelet. Ja hyvä. Tuo sitten jalat koukkuun siihen vatsan päälle, ota käsillä kiinni polvista ja lähde tekemään pientä ympyrää jaloilla ulkokautta. Palautat jalat aina vatsan päälle sisäkautta, kun jalat on yhdessä. Hyvä. Hoidetaan lonkkia lantion aluetta. Ja avaa sitten jalat vielä suorista, siis ne ja auki leväälle haaralle. Ja ota käsillä kiinni joko sieltä sääristä, nilkoista tai jos saat, niin sieltä jalkojen ulkosyrjistä niin, että tuot polvia kohti kainaloita. Happy baby. Ollaan pieni hetki tässä asanassa ja hengittele syvään sinne vatsan pohjaan lantiota kohti. Anna vatsan nousta. Oikein kunnolla ja niin saat pientä painetta sinne vatsan alueelle. Ulos hengityksellä voit kokeilla suun kautta sihistä oikein pitkään ulos. Kokeile miltä tuntuu ja miten se onnistuu. Hengität nenän kautta sisään. Ja sihiset suun kautta ulos. Hyvä. Voit purkaa asanan. Antaa taas hengityksen olla ihan normaali.
käänny kyljelleen. Jalat on siellä koukussa yhdessä ja kämmenet vastakkain, kädet suorana. Voit tuoda tyynyä tänne pään alle, niin ei tule niin kovaa notkoa sinne päähän. Eli kämmenet on siellä yhdessä. Ja lähden nyt liikuttelemaan päällimmäistä kättä läheltä lattiaa. Teet ympyrää, kierrät käden selän taakse oikein pitkälle. Ja palautat sieltä alakautta pakaraa hipoen takaisin toisen käden päälle. Ja jatka tätä liikettä ja ympyrää ja omassa tahdissa. Voit taas sulkea sun silmät ja oikein aistia ja tehdä tietoisia liikkeitä. Voit visualisoida myös valoa. Piirtäisit semmoista valokehää, ympyrää sun yllesi hoitavaa, lempeää, rauhoittavaa valoa. Ja viimeisellä kerralla jää sinne avaukseen ja kiertoon. Kädet on siinä auki levällään vaakatasossa. Pää on joko sinne suoraan kohti taivasta tai voi myös kääntyä sinne taimaisen käden suuntaan. Pysähdytään hetkeksi. Sydämen avaukseen. Hengitä sisään. Sinne sydämeen semmoista avaavaa valoa. Ja ulos hengityksellä voit kuvitella, kuinka se valo laajenee sun ympärille. Ja vaan nautit ihanasta avauksesta. Hyvä. Palauta käsi toisen käden päälle ja sieltä kaikessa rauhassa vaihdat puolen. Käyt sinne toiselle puolelle kylkiasentoon. Jalat koukussa. Vasten toisiaan, kämmenet vasten toisiaan. Ja lähdet taas piirtämään valokehää, valoympyrää samalla tavalla itses ympärille. Tunnustele, miltä se liike tuntuu. Aistit energiaa sun tai sitä lattiaa sormenpäissä. Ehkä tunnustelet, onko puolieroja.
Oliko toista puolta helpompi saada avaukseen? Ja sit voit jäädä avaukseen, kun käsi on siellä selän takana seuraavan kerran. Ihanaa kiertoa myös sinne keskivartalolle, elimille hoitaa. Ja hengittelet sinne sydämeen valoa. Annat ulos hengityksellä valon laajentua. Hoivata sun sydäntä. Just nyt tässä hetkessä on vaan aikaa olla ja pysähtyä ja hengittää. Hyvä. Voit sitten kiertää käden taas sinne toisen käden päälle ja tulla kylkiasentoon, kylkimakuulle. Jos sulla oli se tyyny siellä pään alla, niin ota se nyt pois ja kierähdä selin makuulle. Siis vatsamakuulle. Hyvä. Käännän vielä toisin päin, mahdun vähän paremmin tähän kuvaan. Asetu hyvin sinne vatsalleen, tuo kämmenet siihen ylävartalon viereen, noin olkapäiden kohdalle, sormet hyvin siellä auki. Ja lähdetään tekemään koobraa. Lempeää koobraa sisäänhengityksellä, pieni rintakehän kohotus. Ja uloshengityksellä laskeudut takaisin mattoa vasten. Ihan pieni avaus riittää. Huomioit sen alaselän, jos siellä on jotain kiputiloja, ongelmia, niin teet oikein varovaisen liikkeen. Mutta jos selkä joustaa, voi toki tehdä suurempaa avausta. Ja tee vaan oma hengityksen tahtiin. Sisäänhengityksellä kohoat ja uloshengityksellä laskeudut. Ihanaa avausta jälleen sydämelle. Joustavuutta selkään. Ja jäädään tänne pieneksi hetkeksi avaukseen. Tuo kädet lähemmäs toisiaan, nojaa kyynärvarsia vasten. Ja hengitellään jälleen täällä oman sydämeen, lisää tilaa ja avausta.
jos jotain tunteita nousee, niin muistat antaa niiden tulla. Hyvä. Tullaan vastaliikkeeseen eli lapsen lepoasentoon. Tuu konttausasennon kautta. Tee tilaa sinne jalkojen väliin. Hyvin ja laskeudu. Laske takapuolta alas sinne kohti kantapäitä ja tuot otsaa alustaa vasten. Kädet joko on siellä pään yläpuolella tai vartalon viereen. Jalat voi olla myös lähempänä toisiaan. Saat sillä tavalla enemmän pyöreyttä sinne selkään. Hengittele taas sinne vatsaan asti. Tunnustelet, kulkeeko hengitys sinne selkäänkin asti. Annat hengityksen tyynnyttää ja rauhoittaa. Rentouttaa mieltä ja kehoa. Hyvä. Ja nouse sieltä hiljalleen konttausasentoon. Tehdään muutama kissaliike. Ihana avausta sinne selkärankaan. Eli notkistus ja pyöristys. Joko ihan vapaalla hengityksellä tai niin, että sisäänhengityksellä notkistuu selkä ja uloshengityksellä pyöristyy. Teet lempeää liikettä omaa kehoa kuunnellen. Ehkä se kaipaa jonkinlaista muunlaista pyöritystä, sivuttaisliikettä. Kokeile, testaile. Mikä tuntuisi hyvältä? Hyvä. Ja voit sitten hiljentää liikettä. Juurruta hyvin kämmenet alustaa vasten ja tullaan alaspäin katsomaan koiraa. Irrota polvet alustasta. Työnnä takapuolta kohti taivasta. Käsillä. Pehmeät polvit, voit vähän joustaa. Jos tuntuu tarpeelliselta, nostele kantapäitä vuoron perään vähän ilmaan irti matosta. Annat niskan olla rento.
Asettelet jalat ja kädet hyvin sinne alustaan sopivalle etäisyyksille toisistaan. Annetaan ihanaa venytystä koko kehon takalinjaan. Pidennetään selkää, vahvistetaan käsiä. Ja hengittelet rauhallisesti sisään ja ulos. Hyvä. Ja täältä omalla tyylillä tuut istumaan. Avaa jalat vielä auki. Oikein leveälle haaralle ja sisähengityksellä tuo kädet ylös pään yläpuolelle ja ulos hengityksellä tuu eteen taivutukseen. Laskeudut sinne venytykseen käsiä vasten. Sinne asti, minne tänään keho antaa myöden. Ja annetaan taas hengityksen pehmentää lihaksia. Ihan itsessään. Taas voit olla silmät suljettuna, jos se tuntuu hyvältä. Pääset paremmin sinne kääntymään sinne sisäänpäin oman kehon äärelle. Oman kehon tuntemuksiin. Voit myös vähän heijailla ylävartalon puolelta toiselle. Tai jatkaa venytystä ihan paikallaan. Hyvä. Ja jälleen me noustaan sieltä ylös. Liutat käsiä alustaa vasten ja suoristat selkää, vartaloa. Ja tuo jalat sitten sinne ristiistuntaan tai polviistuntaan. Voit tuoda myös tyynyä sinne istuinluitten alle. Ja lähdetään vielä availemaan tässä istuen meidän sydämen aluetta, rintakehää. Sisähengityksellä tuo kädet tänne selän taakse avaukseen. Katsekin menee hieman yläviistoon. Kaulan alue avautuu. Ulos hengityksellä pyöristät selän, tuut halaukseen, otat itsesi oikein ihanaan rutistukseen. Hengittele täällä hetken aikaa vapaasti. Annat itsellesi lämpöistä halausta, hellää hoivaa. Seuraava sisään hengitys, jälleen avaukseen. Ja ulos hengityksellä pyöristykseen ja halaukseen. Jos muistat, miten päin kädet äsken oli, niin voit tuoda ne kädet nyt toisinpäin, toinen käsi alhaalla ja toinen käsi ylhäällä. Ja jäädään taas tänne hengittelemään. Annat halausta omalle sydämelle, keuhkoille. Kiität niitä.
Hyvä. Ja vapauta kädet auki, tuo kädet vartalon viereen. Käydään vielä taivutuksissa sivuille. Sisään hengityksellä. Oikea käsi nousee. Taivutat sinne vasemmalle sivulle. Oikea kylki avautuu. Kurkottelet vasenta seinää kohti. Vasen käsi tukee alustaa vasten. Pysytään hetki täällä, hengittelet sinne kylkeen tilaa. Hengityksellä ehkä teet joustavaa liikettä, sisähengityksellä hieman ylös ja uloshengityksellä alas. Hyvä. Seuraava sisähengitys. Molemmat kädet kohoaa taas ylös taivaaseen kohti. Vartalo suoristuu ja uloshengityksellä toinen sivu. Vasen käsi kurkottelee nyt oikeaa seinää kohti. Oikea käsi tukee. Ja hengityksellä joustat. Sisähengityksellä kohottaa hieman ylös ja uloshengityksellä pääset sinne alemmas venytykseen. Ja seuraava sisähengitys. Kohoat ylös. Kämmenet vielä yhteen. Oikein selkä pidentyy, kädet pidentyy ja uloshengitys. Kädet laskeutuu vartalon viereen. Hyvä. Anna vielä ravistelua käsillekin, ranteille. Tuo kädet rennosti polvia vasten ja pyörittele vielä pään alue. Tee ympyrää. Sulje silmät ja voit kuvitella taas kauniin kirkkaan valon, jota piirrat sun pään ympärille. Ajatukset puhdistuu ja selkenee, kirkastuu. Vaihdat välillä suuntaa. Ja palauta pään sitten takas normaaliin asentoon. Hyvä. Ja mä tuun nyt hieman lähemmäksi, niin mun puhe kuuluu ehkä hieman paremmin, kun lähdetään tekemään seuraavaksi tätä hengitysharjoitusta, jota kutsutaan koherentiksi hengitykseksi, resonanssitaajuushengitykseksi tai tämmöiseksi sydänhengittelyksi. Ja se menee sillä tavalla, että hengitetään rytmillä, eli laskien 4 tai 5. Eli ei pidetä taukoja, vaan hengitetään niin kuin samaan rytmiin tasaisesti sisään ja ulos ja viedään se hengityksen huomio tänne omaan sydämen alueelle keskelle rintakehää. Ja tällä on tietenkin muitakin hyviä vaikutuksia kuin vaan se, että se linjaa meitä enemmän sinne omaan sydämeen. On esimerkiksi se, että kehon rytmit, kaikki rytmit harmonisoituu, verenpaine ja syketaso tasapainottuu ja myöskin, että meidän aivoaallot laskee, aivoaaltotaajuus laskee, joka saa meitä syvemmälle rauhan tilaan. Ja lähdetään liikenteeseen. Ota hyvä istuma-asento, suorista selkää. Tuo kädet rennosti siihen vartalon viereen. Siihen kämmenselät auki, kämmenselät vasten reisiä polvia. Tai sitten
rennosti sinne jalkojen keskelle. Niin sä saat semmoisen rennon, hyvän asennon. Sulje sun silmät. Anna kasvojen olla rennot, ilmeettömät. Pehmennä sun hartiat. Ja anna vatsankin olla pehmeä. Ja ota yhteys sinne omaan hengitykseen. Hengität rauhallisesti, normaalisti sisään ja ulos nenän kautta. Ja lähde sitten hengittelemään rytmiin. Eli laske sisään hengityksellä joko 4 ja ulos hengityksellä 4 tasaisesti. Tai sisään hengityksellä 5 ja ulos hengityksellä 5. Eli 1, 2, 3, 4, 5. Ulos 1, 2, 3, 4, 5. Tai 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Löydä itselle semmoinen sopiva rytmi. Hengität sisään ja ulos. Annat kaiken muun mennä. Hengittelet keskelle sydäntä. Ja kun sä alat löytämään sopivan rytmin, voit visualisoida kirkasta valoa. Hengität sisään kirkasta valoa ja aina ulos hengityksellä se valo laajenee. Jatkat laskemista ja valon visualisointia. Annat sydämen avautua ja laajentua. Tunne sun sydämen rytmi, sydämen lyönnit. Anna valon lisääntyä ja anna kaiken muun mennä. Anna rauhan tilan kasvaa. Anna rauhan tilan kasvaa ja kasvaa. Kuulostele sun sydäntä. Onko sillä jotain viestiä sinulle?
Ja tuo nyt seuraavaksi hymy sun kasvoille. Pieni hymy. Anna tuon hymyn kautta lempeyden sisälläsi kasvaa. Myötätunnon. Ja kiitollisuuden. Hengitä sisään rakkauden valoa. Sä oot kaiken rakkauden arvoinen. Sä oot kaiken hyvän arvoinen. Sä oot täysin riittävä ja arvokas juuri tuollaisena. Ja tästä tilasta käsiin lähetä vielä kaikkea hyvää sun läheisille, sun rakkaille ja myös tuntemattomille. Sun sydämestä käsiin. Ja pikkuhiljaa voit palata normaaliin hengitysrytmiin. Ihan luonnolliseen hengitykseen. Tuo kämmenet vastakkain toisiaan. Ja hengitä tätä sydämen valoa. Nyt sun kämmeniin anna virrata sydämestä ja käsien kautta sinne kämmeniin. Voit vähän hieroa kämmeniä voimakkaammin toisiaan vasten. Tunne lämpö, tunne energia, mikä siellä kasvaa. Pysäytä liike ja aisti vielä tuo energia sun kämmenien välissä. Ja tuo kämmenet sun kasvoja vasten. Annat sen valon levitä sun pään alueelle, kasvoille. Ja tuo kämmenet sitten tähän sydämen alueeseen. Hiero vielä sun rintakehää. Naputtele sormilla. Vapauttelet sieltä. Jumiutunutta energiaa. Anna vielä lempeää silittelyä sun käsivarsille. Lempeää kosketusta.
sun vatsalle, sun jaloille. Kiität sun ainutlaatuista kehoa. Ja nyt me vielä laskeudutaan sinne lepoon ja rentoutukseen. Elikkä tuo nyt tyynyjä sinne yläselän alle. Teet semmosen sopivan paksusen kasan itselle ja käyt sinne lepoon. Niin, että saadaan vielä sitä sydäntilaa auki, sydämen avausta. Oikein rennosti. Käyt sinne makuulle. Käännyn taas toisin päin, niin mahdun tänne paremmin. Suorista jalat ja avaa rintakehä auki. Voit laittaa myös sinne niskankin alle tyynyä, jos tuntuu, että tulee liian syvä retkotus sinne niskaan pääalueelle. Tuo kädet sivuille. Sopivaan leveyteen vartalon viereen ja käyt sinne lepoon. Annat hengityksen virrata vapaasti. Tunnet kehon painon alustaa vasten. Ja nyt sulla on lupa päästää irti aivan kaikesta. Voit vaan rentoutua. Käydä lepoon nautiskelemaan. Tässä hetkessä, tässä läsnäolon tilassa kaikki on hyvin ja oot täysin turvassa ja kannateltu. Susta pidetään huolta ja annat vaan hetki hetkeltä rentouden kasvaa ja hyvän olon kasvaa. Annat rentouden kasvoista levitä hartioihin ja käsiin. Rintakehää ja vatsan alueelle. Selän alle, selän alueelle. Lantioon, jalkoihin. Annat kauniin valon huuhtoutua sun kehon läpi. Äitimaan kirkkaat valojuuret kasvaa sieltä maan uumenista vielä sun jalkapohjia kohti. Ja jaloista nousee kohti lantiota ja lantiosta sun sydämen alueelle. Välittäen vielä
hyväksyntää, rakkautta ja lempeyttä, turvaa ja hoivaa. Ja sä voit jatkaa siellä rentoutumista kaikessa rauhassa. Mä rupean lopettelemaan ja toivotan sulle rauhallista ja lempeää joulun aikaa ja toivottavasti saat nauttia ja viettää just oman näköisen joulun. Minä kiitän ja palataan taas. Hei hei!